Moikka, mä oon Nooti, Underground Model finalisti, ja me saatiin tehtäväksi tehdä tämmönen haaste, että meiltä kysytään 10 tämmöstä randomia kysymystä, johon ei ole tälleen valmistauduttu, ja mä pistin mun kaverin lukee mulle näitä kysymyksiä, niin mä en todellakaan tiedä, että mitä nyt kysytään tai näin, niin innolla odotan, eli kysymysten pari. Mut tunnistaa varmaan siitä, että mä näytän kävelevältä ihmismopilta mun takkojen takia. Ja mulla on tosi paljon meikkiä ja mustat kaavut liehuu, kun mä kävelen jossain tuolla katuja pitkin. Semmonen huono tapa, mistä mun pitäisi luopua, on se, että mä innostun mukaan kokkaamaan, sit mä ostan niinku jääkaapin täyteen ihan kaikkea kokkaustavaroita ja mä katsotaan kokkausvideoita sitä ennen kuin mä käyn siellä kaupassa ja mä oikein niinku fiilistelen, että nyt mä teen hyvää ruokaa. Sit mä unohan ne noin ruuat sinne ja sit mä en tee niistä ruokaa ja ne homehtuu sinne jääkaappiin. Ja sit mä vetelen vaan jotain valmisruokia. 3 asiaa, mitä ottaisin mukaan autiolle saarelle. No riippuu siitä, haluaisinko mä selviytyä siellä vai en, mutta tälleen ihan mielen päältä, niin virkkuukoukun, että mä voin takuttaa mun hiuksia, vissyä, koska vissu on hyvää, ja mitäs muuta mä haluan mukaan? Veitsen, puukon, voin leikellä asioita ja yrittää tehdä ruokaa. Mikähän olisi mun oudoin taito? En mä tiedä, onko mulla mitään tommosia outoja tai ihmeellisiä taitoja, mutta kyllä mä tästä oon joskus saanut kummastelua, kun mä venyn silleen, että mä voin saada mun jalat silleen ihan niinku tänne, tälleen niinku suppuun. Silleen en mä tiedä, saanko mä sitä näkymään jotenkin tähän. No en minä kyllä saa. Jotenkin tälleen. Myisillä mun varmat. En mä ehkä tätä laita. Jos mä olisin soitin, niin mä varmaan haluaisin olla joku siisti sähkökitara, mutta mä olisin oikeasti varmaan joku läppäukulele. Semmoinen pieni ja veikeä. Mun mielestä pahin tyylimoka on varmaan se. No. En mä tiedä, onko se pahin tyylimoka, mutta mua aina naurattaa, kun mä näen, että jollakin on vaatteet silleen, että yläosassa on jotain punaista, sit keskivartalossa on jotain keltaista ja alavartalossa on vihreitä, koska silloin ne näyttää liikennevalolta. Niin, mulla ei tule mitään muuta mieleen, koska mun mielestä kaikki kyllä saa pukeutua ihan miten ne haluaa, mutta tuo vaan tuli mieleen. Mä en vois... Joku esine, mitä ilman mä en vois elää. Mä en vois elää ilman... tyynyä. Koska mä tykkään nukkua. Jos mä olisin joku tunnettu henkilö, niin... Ulkonäön perusteella mä olisin varmaan Sofi Oksanen, koska meillä on ihan yhtä älyttömästi tukkaa näitä pötköjä päässä, mutta jos mä haluaisin olla joku, niin mä haluaisin varmaan olla Maria Brink In This Momentin laulaja, kun se on niin cool semmonen boss lady ja ihailen hänen asennettaan. Hän on kaunis myös. Mun mielestä hyödyllisin keksintö on varmaan sähkö, koska Suomessa on ihan hirveen pimeitä talvisia, muuten me ei nähtäisi yhtään mitään, eikä kukaan näkisi eteensä, kun on niin hirveen pimeitä koko ajan. Se on mun vastaus.
Sitten vielä viimeinen kysymys. Mitä tarkoittaa juppi? Toistatko kysymyksen? Mitä tarkoittaa juppi? Saanko mä nähdä sen? Mun mielestä juppi tarkoittaa jotain semmoista tietyn tyyppistä henkilöä, että aikamoinen juppi tuokin oli tuolla, mikä me just nähtiin, mikä meitä just käveli vastaan, että oli kyllä semmoinen juppi, että huh huh. Mä en oikeesti tiedä yhtään, mitä juppi tarkoittaa, mutta mulla tulee jupista vaan mieleen joku semmoinen joku ihmistyyppi, että se on joku tietynlainen ihminen. Vai tarkoittaako juppi niin kuin junttia? Että onko ne niin kuin synonyymejä? Mutta jees, kiitos kaikille, jos ja kun jaksoitte katsoa tämän videon loppuun ja näin. Ja kiitos kaikille vielä äänestä, jotka olette äänestäneet ja tuesta tämän kisan aikana ja näin. Mutta nyt minä tästä varmaan alan itse mennä nukkumaan, niin hei hei ja mitä en mä tiedä, heippa!